tulossa. Kajar. Tahiri. Tahiri haastaa keskustaan, laukoo kaukaa. Koivumäki torjuu ja ei kimpoile pallo siihen Martinusin lähettyville. Kohti alasuutaria pallo pomppii. Alasuutari rauhoittaa alaspäin Koivumäelle. Kytölä pyytää vasemmalla syöttöä. Nyt on vähän juoksulinjat. Ovat menossa yhteen, kun sitten Kytölä alasuutarille. Siinä on lähellä, että tämä tehoduo iskee jälleen. Oli upea tuo Jukka Kytölän syöttö. Tekemässä itselleen, vaan joukkueelleen. Sen eteen on tehty kovasti töitä. Nyt tulee paha harhasyöttö. Martinus empii sen jälkeen. Laukoo pallon maaliin. Hollanti johtaa 1-0 ja aika katastrofaalinen menetys tapahtuu. Nämä kaksikko siis vaihtelee näissä Suomen kentällisissä, kun Justus Kunnas erittäin hyvät ensimmäiset askeleet ja Kunnasta revitään. Sieltä nousee keltainen kortti. Ja pelataan pystyyn Owada. Martinusin paikka ja 2-0. Hollanti näyttää maaliteon mallia. Se on yksi paikka ja sinne pelataan takaoveen Kunnaksen selän taakse ja Owada on rakentamassa maalia. Korpela on siellä, Alamikko Tervo. Ei lau ainakaan suoraan, ei se ole Korpelakaan, vaan se on Kunnas! Ja sinne kajahtaa takarautaa niin, että helähtää ja kolisee. Se oli täydellinen vastaus tuohon Hollannin 2-0 maaliin. Ja Justus Kunnas, jestas mikä tykki. Fantastinen maali. Hevosen potku käyke, ei ole mikään maailman isokokoisin maalivahti. Lupa tulee. Kunnaksella jo 1 maali. Ei tule toista, käy torjuu. No, edelleenkin. Jos tulee se 7. rike, niin sitten mennään taas 10-metriselle. Pelaa Intalalle, pomppiva pallo! Ja Lassi Lintula! Tämän palattiin! Lintula jatkaa päällä pallon verkkoon! Suomi tasoittaa! Ja jälleen hyökkäyspään erikoistilanne tuottaa tulosta! Se on se Suomen futsalin salaisuus! Lintula osuu! Ai että! Ei ole Lintula liikaa onnistumisia tullut vielä tähän otteluun, mutta tämä me otetaan ja tää kelpaa ja siihen pelataan Vuona! Se menee pompin käynti kautta! Vuona tekee loppumattoman liukutuuletuksen! Ja Suomi siirtyy ensimmäistä kertaa tässä toisessa osassa johtoon ja tarraa kiinni MM-kisapaikkaan. Samalla Hollanti aika lisää. ihana. Kytölä on vastassa. Ei halua päästä sinne keskustaan, sinne Bukari pyrkii. Kytölä seuraa, on varjona. Bukari laukaus ja se ottaa kimmokkeen. Ja menee ihan tolpan juureen. 6 sekuntia jää peliaikaa jäljellä. Antaa futsali pelaajalle, tulee lupa. Tero Intala veturimaan, ottaa irti, saa Lintula irtokaraa. Ei saa verkko. Pienten marginaalien laji. Ei saa palloa, vaan sen ottaa Korpela. Ja nyt ei sitten tule, vaikka se nyt näytti Kyllä tulee. selvemmältä. Tuliko? Joo, Tulee. joo, katson ensin, että siinä lähimpänä oleva tuomari, kakkostuomari ei reagoi, mutta täältä Hollannin penkin vieressä on ollut Juan Jose Cordero Gallardo antaa. Edellinen meni rimaan, lähellä käytiin. Sanooko se kuuluisa 3. kerta? Toden ei sano vieläkään. Okei, nyt vaan pitää jatkaa. Ei tässä. Vada. Erävät liikkeet Ovadeilta ja sen jälkeen lähtee tarkempi laukaus. Ja Hollanti johtoon. Hollanti 4-3 johtoon. Homma jatkuu edelleen. Mutta
aktiivisesti pystyy Hollanti kuitenkin pallolliseen antamaan painetta. No nyt Lintula ei saa syötettyä takatolpalle. Korpela, Hala-Mikko Tervo, nyt on paikka! Nyt on paikka! Siellä on Chajar edessä ja sen jälkeen Hala-Mikko Tervo. Korpela, Tervo Inter! Jani Korpela, Suomen ensimmäinen vetäjä, ja Korpela siihen saa kroppansa väliin, mutta ei auta, pallo verkkoon ja ei pelannut mielestäni vaihtoakaan. Antti Koivumäki poppi viivalla, ei pysty millään, ihan yläkulmaa Benk halusi sijoittaa. Ei riittänyt. Kangas ja Vuore varmasti nurkkaan, ei jätä jossitteluille sijaa ja Osawi rankkari, siinä on jo Koivumäki lähellä, mutta niin korkealle se menee, että ei tuolla rintakehällään pysty. Justus Kunnas teki yhden maalin, tärkeä maali, jolla Suomi tuli 1-2 tilanteeseen. Rankkarit 2-2. Kunnaksen rankkari, ei! Se ei uppoa! Käyk torjuu! Kangas hymyilee siellä. Hän upotti oman rankkarinsa. Ja Vujusan keskeltä sisään. Kunnas toistaiseksi ainoa, joka ei ole onnistunut. Hala-Mikko Tervon rankkari. Ja Käyk lähtee ihan toiseen suuntaan. Numerolla 26, ei pelannut välttämättä yhtään vaihtoa toistaiseksi, mutta onko rankkari spesialisti? No, näköjään on. Vuore varmasti. Iiro Vanha, ja nyt on pakko tehdä. Valtavat paineet varmasti Vanhalla. Käyk pomppii viivalla. Vanha rankkari! On varma, mutta nyt tarvitaan se torjunta. Mieletön urotyö. Niitä urotöitä Koivumäki teki Hollannissa EM-kisoissa. Silloin ei rankkareille päädytty. Nyt pitäisi torjua. Oanda laukoo pallon maaliin ja se tarkoittaa sitä, että tälläkin kertaa se Suomen MM-unelma menee murskaksi ja Hollanti palaa 24 vuoden jälkeen takaisin MM-lopputurnaukseen. On tää julmaa. Tän lähemmäs ei varmaan voikaan päästä. Uskomattoman hieno taistelu.